Ja sitten on Veikkauksen jalokivi. Tää nyt ostettiin siitä euroarvan voitolta. Joo. Voitolla saadusta rahasta. Joo. Ja tää on tämmönen vanhanmallinen, oletan, että vanhanmallinen jalokivi, sininen jalokivi. Meillä on ollut jo musta jalokivi, joka tota... Mutta tässä on ihan samat tota voimassaolopäivät tuolla, kun tuota noin, niin siinä toisessakin. Ja tota... Hei, tämähän on huijausta! Emme ole Suomessa, emmekä meidän keittiössä. Heissan! Heissan alla! Olemme Tukholmassa, Tukholman ihana satama tuossa noin alla. Joo. Että ja näin. Ja siis Arpa oli unohtunut sun povari, niin nyt se on täällä sitten joo. Hyvä raaputtaa. Ja tämmönen no. Tuli Forexilta, Tampereelta tämmönen. Joo, onko se FE-sillanpään juhlakolikko? Kahden eukakolikko. On kävi tuuri, että tommonen sattui sieltä tulemaan. No, toivottavasti käy sitten jalokivenkin kanssa. Joo. Raputetaanko mentin tää voitto? Joo. 05. 05. Jätään vielä. 21. Nyt se siellä tuli näkyy. No sillä olisi tullut kiva päävoitto. Oi että. Tulis myös jotain. Ei. Sille onnen numero. Kato. 05. Onko siellä vielä yksi? On. Jätetään se viimeiseksi. Ahaa. Onko se joku pieni summa? Voi. Nyt jännittää. On joku pikkusumma. Voi. Niin pieni, ettei se mahukkaan tuo. No, saimme omat takaisin. Eiks tää ollut maksanut 2? Tää on 2 euroa. Siinä näkyy. Se 2 euron. Ja 2 eurokkaa. Saatiin 2 euroa, jolla otettiin 2 euroa arpaa, jossa saatiin toisesta 2 euroa. Ja nyt joo. Ja kun mä tämän hain ja taas se sama kiskanpoikahan tätä mulle käteen, mä en saanut itse valita, niin sun kommentit oli jo vähän silleen, että joko taas. Niin. Mutta se kiskanpoika on valinnut meille aina hyvin. Niin, et ehkä sä meet sinne niin. Stalkkaamaan, koska se on töissä ja anna sieltä nyt taas arpa. Joo, älä anna mun valita, vaan tökkäsä se mulle käteen. Tos joskin on. Sanoi, se oli siinä, että niin tästä keskeltä vai? Joo, nyt se tajus jo. Mä katsoin sitä silleen, että älä nyt taas mulle anna käteen valmiiksi jotain. Niin. Kun niillä on se voittavien pino ja sitten henkilökunnalle olisi ennässä, ne voi. No ei, joo, no niin. Tämmösiä. Juu, tällään. Moi. Moi.